Tänäkin vuonna tekniikan maailma on mukana Eurobike-messuilla Saksassa Friedrichshafenissa. Täällä maailman suurimmilla polkupyöräalan messuilla on esillä kaikki alan uusimmat vermeet ja muotivirtaukset. Ja niistä seuraavassa videossa hieman enemmän ja loput sitten lehdessä painettuna. Siis tervetuloa Eurobikeen. Voisi sanoa, että tänä vuonna Eurobike hengähti. Paitsi että kävijämäärä putosi hieman aiemmasta, niin esillä ei ollut oikeastaan mitään uutta ja ihmeellistä. Pyörävalmistajat ovat esitelleet viime vuosina paljon uutuuksia, kuten aeromuodot, sähkövaihteet, levyjarrut, sähkömoottorit, jousitukset ja kaikenlaiset trendikkäät kaupunkipyörät, mutta tänä vuonna yleinen suuntaus oli aiemmin hyvin hintavien tekniikoiden tuleminen halvempiin pyöriin. Tämän lisäksi näkyvissä oli muutamia suuntauksia. Vaikka maantiepyöräilyn ammattilaiset eivät voikaan tällä haavaa käyttää levyjarruja kilpailuissa, ovat pyörävalmistajat panostamassa voimakkaasti näihin levyjarruihin. Osa suunnittelee siirtyvänsä niihin lähes kokonaan. Ja levyjarruissa uusinta on hydraulisuus ja vaihteistoissa langattomuus. Kun aiemmin ohuet renkaat olivat synonyymi kovaa ajamiselle, on nyt maantiepyörissäkin jopa 30 millisiä renkaita. Siis paksuja. Nykyiset materiaalit tekevät niiden kitkasta varsin pienen ja suurempi ilmatila tekee ajamisesta mukavampaa ja turvallisempaa. Suurempi koko koskee myös maastopyörien vaihteistoja, sillä yhä useammin niissä on edessä vain yksi ratas ja takana pakka, jonka suurin ratas näyttää valtavan suurelta. Olennaista onkin välitysten laajuus ja mitä vähemmillä rattailla ja vaihtajilla tämä saadaan toimimaan, sitä parempi. Sähköpyörät eivät ole enää mitään ihmeellistä. Päinvastoin, niistä on tullut jo lähes rutiinia. Etenkin maasto- ja kaupunkipyöristä on käytännössä aina sähköversiot, ja ne olivat näyttelyssä yleensä paraatipaikalla. Voikin olla, että vähitellen niistä tulee ihan standardivarusteita. Suomalaisittain näyttely oli myös varsin hieno, sillä nyt mukana oli peräti 5 suomalaisnimeä. Jopojen ja Helkama Veloksin lisäksi oli myös Hermans, eli vanhat tutut, ja samoin hipsterihenkinen rakettimaisesti kasvanut Pelago oli jo vakiokalustoa. Hyvä fiilis olla messuilla. Tämä on nyt jo tämä 4. kerta, kun me ollaan täällä. Me ollaan oltu joka vuosi tässä samassa paikassa, niin meillä on tietyt asiakkaat, jotka löytää meidät ja tavallaan tulee tänne joka kerta katsoa, että mitä uutta meillä on ja näin poispäin. Ja sitten ehkä sana kiiriä sitten, niin ollaan oltu tässä ja moni tulee tähän osastolle ja katsoo, että te olette kasvaneet, isompi osasto ja näin poispäin, mutta oikeastaan meillä on ihan samankokoinen osasto, että ehkä me ollaan vaan saatu tätä sitten vähän paremmin hyödynnettyä tässä. Uusi suomalaistulokas oli Pole. Toistaiseksi hieman tuntemattomampi alamäki ajoon ja enduroon pyöriä tekevä yhtiö Jyväskylästä. Polen historia, me ollaan 3 vuotta nyt tehty pyöriä. Aloitettiin tietysti tuotekehittelyltä tämä on nyt meillä ensimmäinen varsinainen myyntikausi nyt näiden meidän pyörien kanssa. Ja nyt ollaan sitten Eurobikeissa ja koitetaan saada kansainvälistä vauhtia sitten tähän näin. Siis tosi paljon on tässä pyörinyt asiakkaita, kiinnostuneita, ihmettelijöitä, että mikä tämä on, koska meidän pyörät on hyvin erilaisia. Että täällä on esimerkiksi tämä pyörä on tässä, tämä on Eurobikin pisin akseliväliltä oleva enduro-pyörä. Ja sitten täällä toisella puolella on taas pisin akseliväliltä DH-pyörä. Ja mun tavoite on tehdä kansainvälinen brändi, joka siis nämä on maailman parhaita pyöriä. Mulla on omia tavoitteita siinä, että mä haluan, että me saadaan tästä työtä niin kuin Jyväskylään ja Suomeen ja myöskin sitten on tässä niin kuin kunnianhimoinen vähän näyttääkin. Yeah.